Terve, terve kaikille. Nyt ennen tätä videoa, niin mä kerron, mistä tää sai alkunsa. Elikkä mun kaveri tuli vähän aikaa sitten huutelee, että hei, Lakko, tiedätkö sä MV3 sen Spec Opsissa on se missio, niin kuin nimeltään joku Stay Sharpi. Niin mä sanoin, että joo, kyllä mä sen tiedän, että mä oon pari kertaa varmaan pelannut sitä. Se sitten sanoo, että siis mä vedin eilen se vittu 25 sekuntiin. Ei vittu, se on varmaan maailman paras aika. Niin mä sanoin, että ei se varmaan oo. Mä en tätä usko siihen, että älä puhu paskaa. Niin sanoin, että joo vittu, et säkään sitä aikaa varmaan voittais. Mulla naksahti päässä. Mä sanoin silleen, että venaa vähän aikaa. Mä näytän sun. Morjesta. Mähän nyt yritän parhaani. Mä luulin, että ihan ekalla kerralla se ei tuu onnistuu, mutta totta. En mä tiiä. Mä mietin, että tästä voisi olla sellaisen challenge-video aikaa, elikkä mä haastan teidät päihittämään meikäläisen. Ja jos se onnistuu, kertakaa. Lähettää vaikka video vastaan, sekin on hyvä idea. Nyt. Toivottavasti mä muistan, miten tää menee. Come on! Ei tohon edes tullut ketään. Perkele. Mene, ketä tänne tulee? Hop. Perkki, oho, civilian hit, anteeksi. 30.6 sekuntia ekalla kerralla. Yksi siviili kuoli. Mutta emme tohon sitä jätet, ei, kun toi on liian helppo jo. Mutta siis mä en tiedä, mun mielestä, mä en ole ihan varma tästä, mutta mun mielestä paras taktiikka on mennä kahdella pistoolilla. No siis nyt kun mulla, voi vittu. En mä tiedä, saattaa tällä rynkylläkin mennä. 27.6 sekuntia. Mä uskoisin, että mä saisin paremman ajan vielä kuin tuo. Kaksi pistoolia, se on mun taktiikka. Hyvä. Mitä vittua? Kuole, homo paska. Hei, hyvänen aika mun kanssa. No, 2-1. Area clear. Come on. Bum! 24.6 sekuntia. Oh yeah! Oh yeah! That's my best I can do. Noin 5 yritystä meni tohon. Not bad. Ja nyt mä haastan teikäläisen. Jos omistat MV3-sen. Käypä vetää Stay Sharpi. Jos päihität mut. Niin voi perkele. Ja katellaan mitä muuta mä teen tällä viikonlopulla. Ja mä oon miettinyt, että mä voisin yhden videon tehdä joko Minecraftista tai RuneScapesta. Mä oon RuneScapea pelannut kuitenkin ala-asteella. Te menitte jo lankaan, että mitä vittua, pelaatko vielä jotain runea? Niin, kuitenkin. Katellaan, vittu tää loppuspiikki menee taas ihan vitun pitkäksi, kun mä en osaa lopettaa videota. Eli se jää nähtäväksi, mitä mä teen. Se on nyt terve. Ja 24.6 sekuntia. Just beat it.